Morjesta vaan, mestarit. Eli lakkapihdit, mistä on ollut nyt puhetta, niin. Aihe on tämmönen, että se on niinku kaltavassa kulmassa tuo kärjet ja timantilla tehdään tuommoiset reijät. Siitä tulee vielä parempaa kuvaa. Mutta toiminta on niin tosiaan, että sinne naksautetaan tuonne pohjaan. Ja tässä aiheessa on paremmin, kun tässä saa vipuun vartta. Niin se lähtee hyvinkin nätisti.